eniten dangerousia taas. Vähän on funtsaneoloja. Eipä tässä muuta sitten. Eli Akhernariin ollaan menossa. Niin sitä nyt seuraavaksi tässä näin tekemään. Uutisia. Eli Lavessa on kuulemma niinku paljon pelaajia, koska se on niinku aikaisempien pelien aloituspaikka ykkösestä lähtien, niin siellä on vanhoja pieroja paljon lentämässä. Hyvin paljon piratismia, eli on jopa puhuttu niinku jonkinlaisesta kauppasaarrosta, mitä siellä harjoitetaan, että porukka lentelee niinku ihan halvoilla Sidewinderilla, jotka räjähtää sitten tuusan nuuskaksi ja saa vakuutuksella uuden. Eli tällaista piratismia ihan peliin kuuluvaa. Mitäs muuta? Niin, viimeksi kirjaudun pois vähän hassusti, niin se tosiaan niin kuin heitti mut tänne pihalle, mutta tämähän ei tietenkään haittaa. Pyydetään tosiaan uusi lähestyminen ja mennään sisään. Piti nuo uutiset itse asiassa lukea tosta. Aseveljissä on kirjoitellut foorumille. Täällä on parikin suomalaisporukkaa, jotka tykkää tosiaan pelailla tätä näin, niin Aseveljet on yksi nettipeliyhteisö. Niin, foorumilla edelleenkin väännetty siitä niin, että fixed vai gimbal aseet. Ja fixed on se, että se ampuu tuohon suoraan nokan suuntaisesti. Ja gimbal on se, että kun lukittu kohde, niin se pikkasen suuntaa sitä niin kuin kohti tota noin sitä kohdealusta, sitä tykkiä. Eli vähän niin kuin periaatteessa sun puolesta niin tähtää. Mutta se on niin kuin vähän aina hakee sitä näin tätä kohdetta, että se ei ole ihan tarkka. Ja toiseksi, no pitkillä matkoilla se saattaa vähän juuttaa päähän. Mutta sitä ei tarvi siinä mielessä tähdätä. Toivottavasti kukaan ei pelaa tätä hiirellä. Tää on vaikeeta pelata hiirellä. Ja se on tosiaan mun nähdäkseni ihan makukysymys, käytäksä fixed vai gimbal-aseita. Pikkasen on ehkä annettu etua näille fixed-aseille sen takia, että niin tähtää vähän parempi niin kuin lämmönsääntely ja muuta tällaista. Mutta että joo, sisään vihreän puolelta. Punainen puoli on tosiaan tarkoitettu vastaan tulevalle liikenteelle. Tosin noi tekoälytyypit, niin ne lentää kyllä ihan suoraan surutta. Sitten tutkan vasemmalla puolella. Eli nyt näkyy tutkassa on yksi pelaaja, tuommoinen tyhjä laatikko. Niin, sen laskeutumispaikan löytäminen. Katsotaan tutkan vasemmalla puolella ylhäällä olevaa tuommoista pientä pyörylää. Ja se on itse asiassa kompassi näyttää, että mihin suuntaan tosiaan niin kuin tämä. Mihin suuntaan se osoittaa, niin siellä on se laskeutumispaikka tai planeetta tai kohde tai mitä muuta niitä on. Yleensä muuten ei avaruusaseman sisällä kannata pitää tuota flight assistia pois, vaikka kuinka lentäjässä olisi maatuhonnut muutaman aluksen silloin. Samoin kannattaa pikanapeista ottaa pois tosiaan toi jälkipoltin, ettei se vahingossa täällä sisällä laukee, koska sitten tulee taas rypistynyttä peltiä. Sitten mun videoista, no laitteet on mitkä on, erillistä mikkiä ei ole. Niin. Tähän äänenlaatuun. Ehkä mun täytyy vaan niin kuin mikkiä kohti puhua, niin tuo menee paremmin, mutta muuten ei voida mitään. Joo, eli tällä kertaa pitäisi lähteä Akhernariin ja mä ajattelin täällä käytännössä vaan katsoa noi uutiset. Ja tämän jälkeen tosiaan lähtee hyppymään ja leikellä sitä videoa sitten sen verran, että sinä ei tarvi niin kuin tuntia tai puolta tuntia seurata niin kuin hyperävaruusanimaatiota, joka se käy pidemmän päälle, se ehkä käy vähän niin kuin tylsäksi. Federaation puolellakin näköjään niin kuin tapahtuu jotain. Täällä orjakapinaa vielä käsitellään. Jälkipyykki, jälkiviisaat on menossa.
Joo, keisari menee naimisiin ja ottaa aviottoman tyttärensä lailliseksi perijäkseen sitä kautta. Tästä tulee vielä hauskaa. Oho. Federaatio on lähettänyt rajaseudun ison aluksi. Se on ihan kiva, että ne muuten uutisoi tosta, että mitä täällä maailmankaikkeudessa tapahtuu. Vähän ehkä sillai, että sen niinku osan niinku galaksia tapahtumia. Ihmisten siirtokunnista, vaikka nyt ollaan enemmän imperiumin alueella, niin ne ehkä vähän keskittyy enemmän imperiumiin. Mutta yleisiä uutisia on aika paljon. Kaikki seuraa, mitä niinku imperiumissa tapahtuu sisäpolitiikassa. No niin, täällä on sodittu. Joo. No mitään ratkaisevaa ei ole vielä tapahtunut siellä. No niin, no vastoin yleistä tapaa, niin voisin tankata tämän. Noin. Ruvetaan katselemaan. Pitetään turhat tehtävät pois. Ruvetaan miettimään, että miten mä pääsen Akernariin. Tähän täällä taas sataa. Don't drink and drive. Se on ihan hyvä vinkki. No Imperial Clipper. Se on hienon näköinen. Osa näistä on selkeästi saanut vähän ehkä vaikutteita tästä toisesta pelistä, nimittäin Star Citizenista, missä on kaikki sellainen todella hienosti muotoiltuja avaruusaluksia. Chrome Schoolilla pelaajalla on Imperial Clipper. Pois paikalta. Vähän siisti. Mä en ole vielä ruvennut ansaitsemaan pelaamaan tätä sillä idealla, että mahdollisimman paljon rahaa saisi, koska tämä maailmankaikkeuden tutkiminen kuitenkin aika lailla mielenkiintoista. Sieltä mä tähän Akernarin. Mä tainnut kirjoittaa sitä oikein. Okei, Nare. Eli niin kuin näkyy, niin tää on oikeesti niin kolmiulotteinen versio galaksista. Et vanhassa elitessä se oli aika lailla levy. Eli ei ollut paljon niin kuin noita korkeusmuutoksia, mutta tässä näin niin kuin näkyy. Näkyy nää niinku, ja tää oli ekonomireitti vielä. Kaiken lisäksi. Se oli joku homma, mitä varten pitää mennä. OT. Tuolla planeetalla sitä TV-ohjelmaa. Nopeampi reitti. Se niinku hyppii tosta noin niinku tähtien välissä avaruudessa on epäonnistuneita tähtiä, niin ruskeita kääpiöitä, niin niitä käyttää hyväksi, niin pistää näitä välietapeiksi. Täytyy sitten leikata, jos jotain mielenkiintoista löytyy, että katsojille saa näytetty. Mä tietysti skannaan kaikki niin tähdet ja muut, mitä nyt tuleekaan vastaan, niin tuntemattomat. Saan tuota statusta vähän mainetta löytöretkiä. Tämän uutta tähtitieteellistä objektia.
kaasujätti tai joku sellainen kaukaisesta avaruudesta. Joo, tää tähti taivaasta muuten. Se on muuten eri joka tähtijärjestelmässä. Kyllä, niillä on joku ohjelmanpätkä, mikä laskee noin tähtien paikat sen mukaan, että missä päin linnunrataa on saatu olemaan. Et tässä on ihan kivasti niinku tehty. Yhtä taktiikka on tosiaan tässä näin, että alistuu tähän heti tähän interdiktioon kaasunolliin ja katsotaan, että kuka meitä yrittää häiriköä. Jaha. Siinä on taas joku pirtti. Viperi. Automaattinen pussi. Joo, niin kuin näkyy, niin ei tullut yhtään runkovauriota siitä, että mä alistuin tuohon interdiktioon, eli nypättiin takaisin kierrotusajosta. Suojasta voi ottaa energiaa pois, mutta tässä ei tulla jo kavereita nyt tässä tappelussa. Tykkejä voisi lopettaa, ja säästää. Joo, tuossa on niin kuin ECM löytyy tästä mun aluksesta myös, ja se on, jos on niitä hakeutuvia tykkejä, eli nämä kimpala-aseet, niin ne alkaa sellainen heilua ihan hirveästi, jos tosiaan niin kuin joku käyttää ECM:ää lähellä. Sen skannattua, en tiedä. Täytyy katsoa jälkeen. Mä saan kyllä pois nää apuviivatkin täältä näyttää. Noin. Näkyy paremmin nuo renkaat ja muuta. Tää pitää näköjään ihan nokan edessä, että tees kannaa. Joo, jos meinaa törmätä noihin renkaisiin, niin se tosiaan vaihtaa kentälle, missä on paljon kiviä. Että sillain niinku mukavan dynaaminen tää kuitenkin. Tää peli, että... Niin joo, nehän tosiaan niinku... Ilmestyy sitten tähän kartalle ne tosiaan ne löydöt. Et mitä löydät? Siinä on se kutonen, mikä löydettiin. Avaruusasemat jostain syystä aina näkyy kai tässä, mutta ehkä ne on niin mainostaa itseään. Tulkaa tänne, täältä saa halpaa. Nää on ilmeisesti niin, sanotaan nyt, että aika lailla niin kuin suurin osa fiktiivisiä tähtijärjestelmiä. Et sinne on niin kuin ripoteltu sitten semmosia, mitä oikeasti tiedetään. Eli kenkäsin tehty tää maapallon ympäristö, lähitähtijärjestelmä. Ja sillain niin kuin varmasti ne planeettajärjestelmät, jotka löytyy eksoplaneettojen niin kuin listasta, niin ne lisätään tänne näin, mutta noin muuten, niin kuitenkin linnunrata on melko fiktiivinen tässä pelissä. Ja se on itse asiassa ihan käytännön syystäkin jopa niin.
Että se oli niin kuin Elite 2, niin se oli 850 kilotavua se koko peli. Ja siinä oli 170 000 tähtijärjestelmää. Eli jos laskette, niin ei olisi hirveän montaa kilotavua jäänyt per tähtijärjestelmä, ellei ne olisi tehty niin kuin, että siinä on kaavalla vaan ne. Kaava, mikä kertoo, että missä on mitäkin ja mistä voidaan generoida se, sitten niin kuin se sisältö. Et sillä, että joka pelaajalla on täysin samanlainen sitten se linnunrata. No, tää näyttää tosi tylsältä. Nyt, no niin, meillä ei hirveän pitkä matka enää. Jaha, ei tätäkään me ei tunnetu. Tänne ollaan menossa. Mikä se järjestelmä oli, mutta näissä oli joo, nää on aika hyviä etäisyyksiä näillä kauimmaisilla kaasuplaneetoilla. Tää on niinkin se iso järjestelmä. Se on tosta, kesti aina hetken aikaa ajella siellä. Muistelen niinku Elite 2. Kolmosta mä oon vähän vähemmän pelannut kuin kakkosta. Sen takia yleensä tulee sinne siitä puhuttua mieluummin kuin kolmasesta. Sinua Xenmarin tähti. Ja siitäkin pystyy skuuppaamaan. Nyt oli vahinko. Ihan oikeesti. En olisi ihan heti uskonut, että pystyy skuuppaamaan Xenmarin tähti. No joo. Jos se on tarpeeksi viileä, niin mikä ettei. Sitten se tehtävä me vaan annettiin ja sanottiin, että me ja kerran nariin, niin me otetaan suhun yhteen. No, alright, tehdään. Kierrellään vähän paikkoja, katsotaan. No, täällä on nykyään enemmän rajoituksia kuin kakkosen aikaan oli. Täältä sai kaikkea muuta paitsi radioaktiivista jätettä sai ostaa ja myydä tämän. Kuri vähän ehkä tiukentunut. Sitten, no joo, pitäisiköhän YouTube-kanavasta puhua. Mä nyt rupesin viimeinkin taas kehittämään sitä omaa kanavaa. Ja kun olisit sitten pistänyt ekan videon kommentteihin, että lukisit jotain muuta kuin Raamattua. Aika huvittavaa, niin kuin jos tyyppi, joka itse tuollaista pistää, ei itse lue yhtään mitään, edes sarjakuvia. Tai osaa lukea. Opiskelujen myötä, eli mä oon tuon avoimen ammattikorkeakoulun kautta niin kuin TAMKissa. Luen niin kuin tietojen käsittelyä tällä hetkellä. Plus taustalla sosionomi ja kirkon nuoristoon ohjaaja. Ja CV on aika iso. Ja pullistuu jatkuvasti. On se sininen. Maamassa niin kuin jakautunut vähän ehkä tasaisemmin veden kanssa. Että
melkein jopa uskottava avaruusasema. Vaan niin pitää olla aika vahva toi, on vahvat rakenteet, että pistää tommosen niin kuin rakenteen pyörimään. Onko se uusi vuosi vai ei, kyllä ne jotain siellä ampuu. Joten takia kannattaa parikin sakot maksaa tässä pelissä. Muuten jännän näköistä. No, enkä kerta kun näin, että ton ulkopuolisen puolustusjärjestelmän niin kuin, toiminnassa oli ihan jännän näköistä. Aika hurja määrä tykkejä tuossa avaruusasemassa. Luksusluokan avaruusasema. Tai näin joskus katoin nämä telakointihologrammit, niin sen takia tuota pientä kompassia on hyvä seurata. Pyörät. Mistä tietää, että on luksuspaikassa? Siellä on palamme. Näin, nyt ollaan Akernarissa. Toi taitaa olla ihan muuten reaktori tai muu vastaava voimalaito. Kuvittelisin näin. Katsotaan mitä täällä on. Piti vaan alusmarkkinoida kattoon, että onko parempia kamoja. Tän luulisi, että täällä on hyvän korkean teknologian tuotteita. Se vähän riippuu niin kuin Solinkin järjestelmässä siitä, että mitä siellä on. Joo. Niin toi tähtäimen kuva tarkoittaa sitä, että se on ampuu suoraan nokan mukaan myöntäisesti. Ja toinen tuollainen niin kuin kaksi rinkulaa päällekkäin, niin se kertoo siitä, että se on vähän niin kuin ohjautu. Tykkitorni on tarkoittaa tykkitornia. Plasma-aseita ei oo. Imperiumin laivastolla niitä on kyllä käytössä, mutta varmaan pitää mennä todella teknologisesti korkeaan paikkaan, että niitä saa. Akernarin järjestelmässä jaetaan Akernarin järjestelmän lupalappua. Tämä on aika sattumanvarainen peli kuitenkin. Nostetaan palkkiot. Eikä mitään muuta. Joo, seuraavaan kertaan sitten.